Terve Heppä, se on Trams täällä näin, ja tänään reagoidaan Tuomiokätilöiden uusimpaan musiikkivideoon, joka myös mukanaan toi heidän uuden albuminsa. Mutta albumista myöhemmin reagoidaan nyt tähän videoon. Ei, nyt vähän laatua. 4K. Joo, mulla on vähän nettiongelmia tässä näin, voi harmi. Voi harmin harmi. Omen X, Tuomiokätilöiden uusin albumi. Mun kommentit siitä. Pakko sanoa, että se tuntuu hyvin paljon siltä, että vastuu ja taiteellinen näkemys olisi siirretty MC Raakapeältä Sakulle. Et mä en tiedä, onko tämä nyt silleen, että niinku, no, mulla oli tämmöinen teoria, mä laitoin tästä mun Instagramiin. Niin kuin huomaatte, kaikissa Tuomiokätilöiden albumeissa aina vikassa kappaleessa toi To Be Continued. Se löytyy aina kaikista. Ja sitten katsoa tätä Omen X:ää, niin ei löydy, että se loppuu tuohon kuolettaviin vammoihin. Niin mulla on tässä hyvin semmoinen fiilis, että onko joku
este MC-raakapeellä, että se ei enää niin kuin pysty samalla tavalla tekemään, koska nämä tuntuu tosi paljon Sakun kirjoittamilta kappaleilta. Saku on paljon enemmän esillä musiikkivideossa, tässä kannessakin se on paljon enemmän, tuossa noin, jos katsoo jotain muita, niin se ei ole niin esillä, eikä musiikkivideossakaan niin esillä. Et ennen se on ollut niin kuin kakkoslaulaja, mutta nyt se on joko pääkirjoittaja tai kakkoskirjoittaja. Niin, että onko vastuu siirtynyt Sakulta, tai niin, onko vastuu siirtynyt Sakulle, ja nämä nyt Sakun kirjoittamia kappaleita, vai onko tässä enemmän sieltä tuolla yhteistyössä, kun ne kuulostaa eri tavalla kirjoitetuilta. Että niin kuin, siellä oli hyvin, esimerkiksi Isä meidän on mun mielestä loistava. Mun mielestä se on ehkä paras täältä levyltä. Mutta joo, toivotaan, että ei lopu tähän, toivotaan, että vielä tulee lisää, tulee parempia. Tämä on mun mielestä ehkä heikoin levy, mitä on julkaissut tähän asti. Kyllä täällä silti on Isä meidän, ja täällä on, no mä en nyt tiedä, että Verestä sokeaa ja Käy tanssiin on ihan ok. Ne on vähän heikosti miksattu. Näissä kaikissa biisissä on vähän se ongelma, että niissä on ehkä liikaa. Koska jos silloin kun tekee industriametallia, täytyy olla yllättävän vähän kaikkea. Miettii jotain Rammsteinia, jne. Niin niillä on tosi simppelit riffit, tosi simppeli se, niin kuin, mikä tekee sitten industriametallia, eli ne teknosoundit. Ja Turmion käteleiden hiteissä on tosi hillityt ne. Mutta sitten jos menee kuuntelemaan, tämä on tämä stereoterrorikin muuten, mitä Saku tekee nykyään. Mutta siis joo, Fear of Dominationia, piti tarkistaa tuolla. Kun ne kuuntelee Fear of Dominationia, niin siinä on semmoinen, no ehkä industrial metal, voi se kutsua industrial metalliksi tai nuun metalliksi, niin kuin bändi, joiden kappaleissa toi... Siinä on paljon teknoa sekä vaikeimmat riffit, ja se sopii ehkä tämän bändin tyyliin, koska se ei ole niin semmoinen Rammstein-tyylinen. Tämä on vähän enemmän Rammstein-tyylinen tämä Turmion kitelöt, ja se toimii hyvin silloin, kun se on simppeliä. Mutta tässä löytyy tosi paljon kappaleita, jossa on isot riffit sekä isot teknot, koska sä voit ottaa jompia kumpia kyllä. Sulla voi olla semmoiset hyvät teknomusat, niin kuin vaikka siinä Saatana-biisissä, tai sitten sulla voi olla hyvä kitarariffi, kuin vaikka Pyhämaassa. Mut Pyhämaassa ei ole niin isot, mä otan nyt tänne, niin isot tekno. Niin se tekno menee sen kitaran mukana. Mut täältä kun ottaa jonkun, niin se pitää hirveet meteliä. Tossa on niinku tekno, tää pianomusa, syna. Okei. Okay. Okei, okay, tässä on jo simppeli kitarilla. Okei, okay, mä otin ehkä huono esimerkki. Vaikka kun kesä kuoli. Noniin, tää on kyllä. Kuulostaa aika Disturbedilta kyllä. Tähän asti tää toimisi aivan loistavasti. Ehkä se kans, jos sitä häviää lisää sen laulun, ja sit toi silti rauhoitu, niin sit se ihan sovi. Niin. Joo. Nyt se kitara ei missään kohtaa hillittänyt. Sinne tuli teknot mukaan, ja siihen tuli laulu. Se oli pelkästään se kitara, ja sit ne... Ja ne niinku rummut siinä toi siihen jo paljon. Mut sit kun siellä lisää vielä lisää teknoa ja lisää. Okei, kitara ehkä hiljemmalle meni, mutta se on silti niinku siellä taustalla aika kovi. Plus Saku laulaa näissä paljon enemmän. Häiritsevää. Joo. Kiintoisaa. En tiedä mitä kommentoida, mä vaan nyt pelkään, että you are not going out with a bang. Tässä vielä meikä tulevaisuuden tai menneisyyden Ramses, miten sen halutkaan nähdä. Tästä jo 2 kuukautta, kun mä tein tämän reaktion, mutta mä en ole vieläkään tätä julkaissut. Ihan vaan sen takia, että mun mielipide on vaihdellut tosi paljon tämän kanssa.
Mun mielestä toi levy alkaa olla vähän parempi, mitä mä aluksi ajattelin. Että ei se niin paha ollutkaan, mutta mä edelleen sitä mieltä, että Saku on paljon enemmän esillä, mutta en mä silti oleta, että MC Raakapelle mitä on tapahtunut. Ne on vaan aikaisemmat levyt on niin, että MC Raakapelle on tehnyt niitä, ja sitten Saku tullut vasta myöhemmin mukaan, että ne on tavallaan valmiit biisejä jo, koska ne tekee niitä siihen tahtiin, että nämäkin biisit on jotain 3-4 vuotta vanhoja, mitä nyt vasta julkaistiin, että se voi johtaa siihen tilanteeseen. Ja sitten mä oon myös samaa mieltä sen kanssa, että toi miksaus on aika paha, koska siellä on välillä rummut liian kovalla, välillä tekno liian kovalla, välillä kitara liian kovalla. Että tavallaan yksi niistä saa viedä paljon huomiota, mutta ne kaikki kolme ei saa samaan aikaan viedä huomiota. Kiitos, että kuuntelitte ja hyvää päivänjatkoa.